Makinen tässä terve. Apocalypse-klaanin järjestämä Conquest-turnaus alkoi FVS:n osalta ottelulla IA:ta vastaan. Itse ottelut on sovittu pelattavaksi 10 vastaan 10 matseina, jotta useampi klaani saadaan mukaan itse kisaan. Ja matsit pelataan paras 3 menetelmällä. Katsotaan seuraavaksi, miten FVS:n aloitusottelu oikein meni. No niin, hei. Hevin koulu. Onks Hatsupane ready jo? On. No niin, nyt lähtee. Mäkinen on vähän niinku Noniin, naisen pieru. nyt me Pieru voitetaan. vaarallinen. Nyt me voitetaan. Ai hitto. No, Eli väärää. Celsiuksen sillan päällä. Joo. Kuka ottaa B:n? Kajakkara kyytiin vaan. Miten B on menossa jo? Oliko se joku mukaan? Mä menen tuonne haen tuon B sitten, kun sitä ei kukaan lähtenyt hakemaan. Se on jo viholliselle menossa. Mönkkäri ainakin tuli Pertalle. Yksi Menee äijä, kaksi Antti äijää edellä. Pertalla. Deelle meni mönkkäri. Joo. Mennään Ei räjähtää Perttaan tuota niillä. siltaa. On, se meni sinne maa alle paino nappia se jätkä, nää räjähtää tuon silloin. Okei. Sillalle tulee Okei, mönkkäri. Ai Niinkä se... siinä on 2 jätkää. 3 jätkää. 3. Onko se Elpa? Yksi on vielä ainakin. Yksi jäi sen sillan päälle. Selvittää kaikki, niillä on näköjään toi. Joo. Eikö siellä porukkaa? Siellä on porukkaa 3. Kaksi jäi sillan päälle, yksi meni alas. Johtaja Spawn on muun maailmassa laskuvarjolla tuohon sillan päälle. Joo, hyppää. Mä tein semmosen ratkaisun, että... Ai siis joku pari Perkele, se jätkä oli vieläkin siinä sillalla. Yksi jätkä on sillan päällä. Hyppäs alas. mitään. Sillan päälle ne tyy. Me jätetään teetä täällä. Mäkin siitä. Sieltä tulee. Täältä tulla mäken tuota äijä. Ei. C2. Hei, meidän puolella on yksi ylimääräinen meidän puolella. Joo. Commander. Joo. Sitten tähän A ja C välisen talon Oho. seinusta. Lagaako Tapahtuu. teillä? Joo, Eli päästiin. menkö sillalle, se räjähtää kohta. Okei. En ihan ehtinyt pois. No yksi on sillan alla. Daavidin Tuo puolella. pussin tyypinä on yksi siellä. Pussin Okei. molemmilla puolella. Sillan päälle juoksi yksi äijä. Meni yksi Miten yhteen. toi? Juoksi tonne Ja aalle. sillä alla vielä yksi. Siellä on Tulo sillan tänne. päällä siellä. Tulo vastaan äijä. Vittu ei edes. Tuo varjot äijä. Hyvä. Hyvä apulu. Otettiin toinen. Siinä on 2 jätkää toisensa. Bussin takana on yksi jätkä. Siellä. Meni sillan alla. E:n puolella. Siinä on yksi jätkä siinä B:llä. Voi vitsi se saiva. Kuinka on monta? 2 sain pois. Oho. Vittu mulla vaihtelee tää Tapu itsestään kaverista. näitä. Joo. Se tulee nyt tonne Mäkin vaan tee takaa. tänne. Sinne kerkiäs potaat. Mä otin vahingossa reko, niin mä vaihan sen asfaltin takas heti kun mä kuolin. Vai tapanko itteni vai? Ei se haittaa. Ei tarvitse. Ei kun sit tulee aina tiketti. Lähtee pois, jos sä tapat itses. Niin. Niin. Sen D:lle tulee jätkää. Ne jäi yksi. Ei siinä lipulla. Voi Ei jumakauta, jättää että ne kuulua. ampuu tarkasti. Perhana oikein ärsyttää. Otan C takaisin. Joo. Ne käyttää sitä kuilua, kato ne juoksee sitä pitkin, kato Pertalle. B:lle tulee nyt tankki. Okei.
Hitto, pitäisikö ottaa yhden Joo. toi... Onks sulla leiskoja, jakkara? Teeltä tuo aihe. Ei oo. Sulle ei Ei. ole lokkaa Okei, no mä voin ottaa vaikka seuraavaksi ton supportin. Mä käyn... Teen silloin olla miinottaa yksi sitä äijä. käytävä. Kaksi. Siitä on 2 jätkää. 2 sillä alla. Joo. Mä otan nyt supportin, mä käyn miinottaa. Leiskottaa sen. Muutama miina tänne Taavitille. Koska alapuolella yksi äijä. Oho. Näköhän mä taas tohon. Teen silloin yksi äijä. Perkele. Joo, tuli selän taakse, ei mahtanut mitään. Hei, apuja tänne teelle. Joo, tullaan. Kokeilla ottaa D-tä takaisin. Menkää D-lle. Niitä on niin paljon. Verta menee, täällä on 2 jätkää. Mä käyn ottaa ne. Tulkaa ne helvetti tänne teelle. Älä mene siellä Ei, enää nyt. Ei, kun mä olin yksin jo siellä jonkun aikaa silloin päälle asustelin. Mä ainakaan pääsis Joo, sä nurkassa. Joo. Se on kaksi äijän tuota. Katso verkkoa. Yksi äijä D sisällä ovia kun teki. Pois. Mulla on Mavi sitten lentää tosta supporttia, yläpuolella. tarvii pateja, niin huutakaa. Se kävi Mavilla hajottaa mun viikkoni, mun pitää laittaa uusi tonne. Käydäs kattas tota C-tä. Joo. Se on tulossa nyt meille tänne. Vasemmalta tulee tuo. Tuo On vieläkin yksi. Sain se. Joo. Hyvä. Okei, eli B tulee meille. Delta ehkä. tulee. Joo, B tulee meille, siellä on se meidän tankki. Mä menen ei tuu meille, mä menen käymään Pertalla. Olkaa te... Mäkin niin siinä on yksi liian jätkä. kauaksi C-stä. Joo, mä huomasin. Yksi ja siellä niin oikein. Mä jään seeluun. Hyvä. Lopu D:llä. Mavi D:llä. Ja sieltä hyppäs. Yksi Ei mä jätkä sovikin malli. meni yksi yhteen seellä. Joo. Mä tuun C-lle. Nyt pitää puskea C-lle. B tulee meille. Joo, mä tuun sun. Joo. Mun viikkoni meni sitten. Hei, nyt tulee D:lle porukkaa. Ei Joo, ole pari. Pikkonia missään. Ei oo viikkoni missään, mulla viikkoni hajotettiin ja... Joo, mä On siellä yhdellä katolla on Pekoni. Nyt sielläkin on jengiä aika paljon. Siis hillan alla Ja D:n puolella. siis Lähti meillä on kiertää, Pikkoni. meni ylös. Kuitenkin. Sen sillan päällä, sen sillan päällä. Joo, vaaditaan tuossa Heeko sitten. joo, tässä on just vähän niin. Ja niillä on yksi, joka hoitaa koko ajan. Ai. Niin no, Ei se Kaksi haittaa. äijää. B menee Aha, niille, mulla on B menee niille.
Joo. Tulko Lähdetäänkö P:lle vai? joku jää tähän C-paikkaan? Mä otan alta mönkiä vielä. Heko puskee niin. Mä menen D-tuloon. Hei, kuka on insinööri? Ottakaa Joo. pois tuo kopteri. Hei, tää tulee Eeltä päin, Celle. Joo, aivan. Joo, Noniin. D-ltä tulo C-lle, yksi ei. Keskellä tiedä kuoli. Kyllä. B ja C väliin on Aamen. miinotettu. C ja D on menossa molemmat. Mä hyppään Joo. D:lle äkkiin. Niin minäkin. Vallattuu tänne. Täällä on kaksi jätkää. Mä oon siellä. Mä oon C:lle tulossa kans toveriksi. Sillalla yksi. Sillan päällä monta. Sillan päällä yksi, bussissa on yksi. Meillä on yksi jätkä vielä Sillan päällä jossain devattiin jengi. D-llä. Se on siellä aika paljon. Okei. Olisiko siinä vasemmalla? Ei. Mihin se meni? Kuinka ne alle se Mä saa. lähden juokse Mä katon sisään. Sisällä. Missä se on? Joo, Tuolla. jätkä jo sisällä. Joo, mä sain sen sisällä olevan jätkän. Olisiko Tässä laastari on vähän? mäkinen laastaria vähän. Vertalle menee yksi äijä. Tuolta tulee, Eeltä tulee jätkä. C-llä on Tuolla semmoinen. hit. Tiedän mä juoksen siellä. Oho. Joo. Mä tuon mukaan. Siinä on jätkä. Ui, se on vasta se jengi. No mä huomaan. Kyllä silloin- Oota, mä herätän. Oot sä valmis? Joo. Ja lisää. Sä- Puoli. Otetaan molemmat. Rakkana No, V. okei. Joo, no mä otin äkkiä, kun tuossa D:llä oli vähän tiukka paikka. Mä otin kanssa. Hei, se on Davidilla jo jengi. Niin on. Melkein on ihan hyvä, että jos kaksi assaulttia, että pystyy Mä lähden jo Davidille. Se on varmaan... Ai! Sieltä tulee vasta. Vasemmalla. Vasemmalta Pertteltalta tulee. Ainakin kaksi jätkää. Kaksi meni kuiluun. Yksi jätkä vielä. Kuiluun. Joo. Yksi on siinä takana. Ai hitto, niin onkin joo. Onko se vielä kuilussa? En mä oo nähnyt sitä. Joo. Tulla on mönkiä C. Mönkkäri menee. Joo. Se menee jäitä. Jäi pois. Joo, ja Heko tuli Näissä on tuossa vähän- pitkällä käytävällä. Näissä matseissa on vähän se, että kun mä oon aika fiksuja kavereita kuitenkin, niin nää ei hirveesti miinoihin ajele. Joo. Mä Pertalin kaveriksi otetaan. Sen sillalla on yksi äijä, 5-4 heilaa. Sen sillalla tuossa on kaksi äijää. Niin. Nyt tää menee hyvin. Tätä Perttal menoa on vaan. meillä. AA. Meidän AA tulee C:lle sitten kaveriksi. Tuolla se jätkä. Se on aika pehmeä äijä. Hyvä. Heillä on Pertan kato. Ei, täällä on yksi ylimääräinen meidän puolella, havuja. Joo, mä potkisin pois. Eeltä on menossa. Polon perään mennään Pois. ottaa Pertta. Joo, mä menen tänne D:lle. C-lle. Tulkaa joku C-lle kanssa. Tulkaa joku C-lle, täällä on intti. Ja se ootte lähellä. Tullaan. Pertta tulee meille, lähetään vaan se tuonne. Joo, lähetään siellä. Aina varma, missä se tyyppi. Se voi olla... Itse mulla loppu panokset. Se on tuossa sillalla jakkara sitten. Sillalla täällä on kaksi. Hyvä. Sain toisen merkattua ja toisen pois. Tuli toinen lisää vielä. Joo. Ai hitto kuolee. Ei junkee. Aloittaa kaikki ne vielä hengen. Ei nyt hyvä. Yhden sai. Ei oo mitään, tuomatkaa muuhun vaikka joku. Niin. Se, Onks mäkinen hengissä vielä? Tarvitset Olen. panoksia? Tarvin panoksia ja apuja. Täällä on yksi jätkä jossain. Okei. ei hitto. Sillan päällä lähtee vissiin kiertää teitä selkää.
Täällä sisällä. Täällä on AA. Siinä on Täällä tässä. Tää on tankkikin. Ei hitto, en saanut. Menkää aika pehmeä teelle, kaksi. menkää Varo teelle. hatsu takana, hatsu takana. Joo, Menkää teelle, älkää menkö siellä. Kiikkulista. Tai teelle yksi kautta. joo. Turhaa siellä mennä siellä viitusti väkeellä. P tulee meille, ei kannata mennä Joo. teelle. On D tullut. Tää on T meille. Vähän pätkii taas. Joo, houkutuslintuna. Mä lähden vetää beaconi tonne takapuolelle. No. Ja Tulee tulee toinenkin porukkaa äijä teille. vielä. Teen sisällä yksi jätkä. Niillä on taas mavi. Jätkä vasemmalla puolella. Hissi. Joo, niin on. Maavia ei ole vitun kaukana. Pontaan tuohon D:lle. Mä oon täällä hengis Pertta vielä. on menossa. Mä menen Pertalle. Joo, näissä pehditään. Tuolla lipulla vielä yksi kaveri. Oi, ampu sisältä, ampu yksi. Kaksi jätkää. Voi vitsit! Yksi on Ja vesi. 13 jäi sille, joka on sisällä. Joo, mä yritän aloittaa se, että päästä tänne. En kuolla. Onko tuo tankki mukaan vihujen Pertalla? Joku voisi kokeilla mun kanssa. Sisällä on yksi. Joo, mä tuun. Ja pihalla mun mielestä oli mäkinen kanssa yksi. Tää on tulos meille, että siellä on vaan se sisällä oleva. Pidemmällä. Sillä alle. Nyt niitä on 2. Se sisällä. Tää sillalla yksi. Sisällä on yksi mun mielestä vielä. Se sillalla yksi äijä. En mä näe täällä. Joo, ketään. mä yritin Tuolla se on, kolme se on jää kukkaruukun takana. Ei se mitään, Kuoli. T pitäis Kuoli. saada. D tulee meille Se nyt. on meidän. Sillä alla on yksi äijä. On yksi äijä on sillä alla. Ei oo niitä Pidetäänkö me Mäkisen kaa D:tä nyt sitten vai tarvitsetko tää apua? Mä menen Pertolle nyt. Mä oon Pertalla kanssa, että... Katso. Tullaanko C:lle päin Joku vai? Ei tarvitse tulla Pertalle. Joku tippu taas meistä. Johonkin C:lle. Apollo tippu. Joo, lähes se C:lle jakkari vai. Tai mä voin lähteä. Joo. No täällä onkin. Oho. Mäkinen, sieltä Täällä on tulee yksi. C:ltä 2 tulee D:lle. Joo, huomasin. Ne on hyvä jakka. Saa sen Pertan pois. Se tulee tähän näin. Toinen kaveri kanssa vielä. Niin no, vitsissä sai mut saamari. Saa se sitten. Jäikö se jakkara vielä? Joo, takkaan. Ai vielä oli, silloin päällä nyt alle. tuli Sillä C:ltä alla päin yksi. 3. Meitä on yksi Se on liian C:llä vähän. yksi äijä. No, ei haittaa. T menee muuten nyt. Niin menee. Voisit mennä T:lle avuksi. Mä menen Mä oon T:lle D:llä. Tulee avuksi. vissiin meille. Joo, tossa näkyykin Siellä oli yksi jätkä, Kaksi äijää. jossakin. Mä en tiedä menikö se yksi jätkä sisällä vai mitkä se on. Ja ylhäällä on äijä muuten tuolla. Taas on pois. Soppako vaihto kesken kaiken aseet. Pertta tulee nyt meille. C:llä sillalla, B:n puolella. Ei varmaan enää. Sillan päällä on Tää yksi. tulee kaistalta tuo äijä. Joo, siellä oli toinenkin vielä sillä Yksi- takana. Yksi lähti ylhäältä tulee. Vittu 5-4 ja sit tulee ylhäältä Pertolle. Joo. Tuli suoraan, nyt niitä on 3 siellä. Se vois puskea takas Joo. tänne Pertolle. Vertalle, että me ollaan D:llä asti. Me lähdetään puske, niin se on C sitten. Joo, ei Pertalla varmaan tarvi. Me lähdetään Äältä Mäkisen tulee kanssa jätkää jo. sitten. C:ltä. Okei, joo. Mitä vittua?
Hyvä. Varsillalla ei. Täällä on vielä, Puoli. Sillalla on vieläkin täällä ei. on vielä yksi. Joo, täällä on 2 äijää tällä takana. Joo. 2 on siinä tulopaikalla. Täällä on yksi VC sillalla. Ei jätkät, me voitettiin. Huhuu! Yes. Yeah. Hyvä maa. B:lle. Jäädytetään B ja sä menet sitä kautta sinne. No niin, let's go. Let's go, lehmät. Tämä ei juoksen päin. Ai että tuoksuu hyvä piihinokka. Yksi menee ylös. Pääskö torni? Mäkin ulkona on jo. Joo, mä tiedän. 2. Joo, täällä on useampi. Markus, mene sinne ulos. Nakkas Claymore ulos. Täällä on vielä jätkä jossain täällä. Tossa. Joo, jää siihen Markus, se on hyvä. Siinä on miinat tossa ulkona nyt, varo. Hei, tuolla on jätkiä vielä. No, miksei tää vaiha asetta? Hei, niillä on beaconi nyt siinä ulkona. Oven vieressä. Joo. Mut on edelleen. Hei, ne löysi meidän piikkanin. Joo, huomasin. Menee C:lle nyt. Tulkaa C:n kautta ulos sinne. Markus jää siihen. Voit jäädä Markus siihen. Ylimääräinen vastapuolella. Pääskö ne läpi? Mä tulin jo pakki. Ne tulee savun avulla. Tuolta tulee. Täällä on yksi äijä ulkona. Joo. Mennään vaan. Molemmilla puolilla yksi ylimääräinen. Joo. Okei. Mä potkin pois. Ei vittu, sinne 2 vielä ulkona. Ei. Melkein kannattais jäädä puolustaa sitä, että ne ei pääse C:lle, ettei... Täällä on 3 jätkää. C:lle lähtee juoksaa. Joo, C:lle tulee. Tulee jo vahvasti. Jos torni pisti jäi. Älkää lähteä ihan turhaan lähtekö sinne puskemaan, jos te ette vaikka mitä saatte. Saiko joku sen... Partison äijä, tornis äijä. Saiko joku sen beaconi? Sisältä tuli jätkä. Sisältä tuli. Joo, mä menen takaisin ylös. Sieltä tulee lisää. Tornis on äijä. Veen rappusista tulee ulos jätkää. Me pidetään lukossa tän. Ne ei ainakaan sisälle vielä tullut. Siellä on heti 2 vastas. Joo, ei siinä, älkää juosta sinne ihan turhaan. Ei tarvii pustaa, pidätte vaan sen linjan siinä. Älkää juosta kuolemaan sinne. Nyt tulee alas. 3 jätkää. 1 tulee ihan suoraan C:lle. Joo. Äkkää Markus pihalle, et niin päästä. Beaconi. Vei vissiin vei piikkoni. Hei Markus, siinä mistä se tuli se jätkä sinne, siellä on pekoni. Siinä nyt oikealla heti. Äkkiä tuohon ennen kuin spawnaa lisää. Meillä panoksia kellään vissiin. Täällä on ylhäältä. Joo, ne yrittää nyt päästä tätä yläkautta. Joo, sieltä. Mä oon yksin tää. Joo, mä tiedän. Se on niin... Pääsee. Niillä on se saamari sniperi rifle. Se on se ongelma. Yläkerta vuoti. Joo, ne alkaa puskea. Joo, Yläkerta vuoti. Saunatkaa muuhun. Mä Mä en pysty yksin pitätä
Joo, mä tuun. Yksi pois. Tulee lisää. Oi, Niin tulee. Mä saanut. Mä oon tässä vielä hengissä hetken aikaa. Pian 3 ajaa siellä, antaa itse siitä. Päästäisikö me läpi siitä? Yritetään puskea. Ei, pakko yrittää. Mennään vaan, ei oo ketään. Mennään vaan. Oi, siinä on ajettu siinä ulos. Voliko sitä leiskaa siinä? Joo, siinä on leikka. Pitäisikö mennä Aalle? Otetaan A. Mieluummin. Ome rekoni, Ja turha se lähtee kuolee hakkaa päätä seinään. Ei, sieltä tulee ulos portaat. Pari 3 jätkää. On Kinnunen yksin siellä aalla. Siis mä oon Aalla yksin, mistä sä tullut tänne? Niin, eikö se rättä? No nyt mä kuolin. Oi vitsit, nyt ne tulee. Ne on taas siellä. Ois vittu kun vittu. Mä tapoin itteni katsottu, mä oon vaihtanut rekordin, mitä ulkoa siinä. Joo, nyt sinne on enää vaikee. Päästäkö sitä linjaa? Nyt tulee 3 jätkää. Teille menee monta. Yksi vielä siinä vuorilla. Niin on 2 vielä. On siellä vielä 2 äijää. Oo. Nyt taisin saada Hyvä se. hela hei. Nyt mennään. Joo, nyt mennään Aalle. No nyt tulee, ei kun pitäisikö mennä B? Kumpi B? Mennäänkö B? Mennään B. Mennään B. Siellä on vaan yksi äijä aalla, mä vien piikkoni sinne. No. Tää tulee jo. Äijä vasta. Hei, niillä on piikkoni täällä. Täällä on vielä jätkää. Siellä on 2 jätkää. Saitteko te se? Ei jumakauta, se toinen vielä selvisi hengissä. Nyt se tulee sinne yläpuolelle. 3-4 hela. Sieltä on meressä muitakin tyyppejä, ne varmaan ehkä saa sen. Me ottaa kotilippu tää. Siellä on 3 Sieltä äijää tulee kotillipulla. monta. Ja turha, ei ulkokautta. Tulkaa vaikka B:lle. Yksi tulee savuavulla. Savuavulla tulee Oi ulkoa helvetti. aika paljon. Ei, kotilipulla on siinä vasemmanpuoleisessa niissä huoneissa Tulkaa jätkä. sisälle sieltä. Siellä on 2 jätkää kotilipulla. E tulee meille. Mä menen kotilipulle, se on menossa, se on nyt tärkeä pitää. Ulkona äijä. Mä oon menossa jo. Joo, ylöspäin. Ei saa. Ulos ja yksi äijä oikealla puolella. Mä vittin nostaa. Mä olin aina sitä jäin. Älä nostaa. Hei. Ulkona on sitten oikealla. Ei. Siellä on joku nopo tuolla toisella puolella. Torni tuli alas. Kuulikko. Ei se ole ketään toisella puolella. Kaikkihan on. Ei, biikkoni hajos, ne tulee ulkoota. Biikkoni hajos justiinsa. Tulee ulkoa 2 äijää, sieltä tulee. Hei, tänne tulee nyt joku mun kaveri. Joku pontrekki, pistäkää heti ulos. Joines muuhun. Siellä 3-4. Menee alas. Sieltä ampuu äijä. Voi vitsit! No meidän pakko lähtee. Ui saatana tossa iso. Sieltä ampuu, kuoli. Nyt pitäis päästä sitä ulkokautta sit taas menee. Meidän pitää mennä ryminällä, ei nyt. Niin pitää. Se monta jätkää. No laittaa pipodit tonne. Pipodia ei oo. Tulkaa. Ei, takata tulee jalas jätkää, 2 jätkää. Nyt niillä on pakko olla biikkoni siellä. Niillä on piikkoni Joo. siellä. Alakerta sen. Mä menen kattoo sen biikkonin. Musta tuntuu, että mä tiedän missä se pekoni on. Mäkin katoppa, siinä on se ovi. Et siinä on oven niinkö karmien päällä. Ei täällä kuulu mitään piippausta. Ei vittu, siinä oli yksi. Ei, nyt kuulu jostain. Löytyy. Mä vielä ottanut tuon kotia takas joku. Joka menee ulkoon, niin mä tuun sen kanssa rekoon, niin mä otan viviä siltä. Mä herät tuohon. Sori. Vittu, miten tota pystyy ampumaan?
Hyvä oli. Ei ollut mitään hajumista. Mennään aalle. Juostaanko Joo, mennään aalle. Kaikki ketkä kuolee, niin nyt meidän pakko saada joku lippu, eli A. Mäkinen tuolta tulee ylhäältä jengi. Oo, Siinä on mun ruumiin kohdalla. Menee ylös. huomasin. Markus. No joo, me voi. Voi vitsi, sieltä tuli joka puolelta nyt. Ne pitää sen kotilipun nyt. Nyt on pakko. Puolelta. Kaikki spawnaa nyt alle. Joo. Kaikki alle. Yksi ei Takaa tulee. alle. No hyvä. Vitsi, mun sivusta tuli jätkä. Keitte. Sukkari. Joo. Anna ostaa. Keitte säijä. Älkää menkää. Nyt meille vauhdin. Onko joku täältä oikeeta apulla? Mennään me oikealta. Joo, se on pois. Se on Claymore, jos tuutte alas. Ei vitu helvettä niin oli. Joo, nyt meille vaan. Kovaa B. Nyt se on selkeästi. Ampu parkkelta, ampu. Joo, ampu. Olla burnia vielä. Oi saata, mun selkää tuli jo. Selässä 1 B-llä 2. Ei, mä toisen saan. Se tuloo meille. Pitää saada A takaisin. Kans. Joku voisi tulla munkaan Aalle. Mä en tiedä paljon tuolla jengiä. Yksi tyyppi. On 2 murfia myös. Joo, tuli meille. Siellä on kyllä aika monta. Ei, tuolla Aalla aika monta. Ei oo enää. Meillä vaan kova. Verpailut kova. Ei vittu, mä unohdin. Aalle tuli jo. Vitsi. Mä unohdin. Se yritetään jäädyttää tää samalla lailla mitä viime kerralla. Ja niinku alussa. Joo. Miten toi ei kuollut? Joo. Hyvä oli. Joo, yritetään pitää tää. Mulla on musta ruutu. Kiva. Katsotaan tota. Tullaan joku minkä ulos. Sun ei ota mitään muuta kuin sammuttaa peli. Joku tappoo, mutta auttaako sitä? Mulla on vaan musta ruutu. Meillä on piikkoja täällä portaikossa. Portaikossa on yksi äijäkin. Keittiössä on jätkiä alla. Peille tulee. V on menossa jo. Se tuloo meille kyllä. Tulee. Lapeen portaikossa on Aalto tulee. olla äijä. Vittu mun latas. C menee. Ei tulla meille. Pitää ottaa vaan asemat ylhäältä, alhaalta ja ulkoa. Siellä on aika monta jätkää tämmönen vauhdilla, vaikka mä oon täällä. Oho! Pankkaa siellä, jotka kuolla. Oho, Vähän nykäs. lagi taas. Näin vaihteeksi. Se tuli meille. Nyt Pertalle. Täällä on smurfeja aika paljon. Pertillä on 2 äijää joo. Pankkaa sinne. Mä tuun Aalle tuoda joku kaveriksi. Tule täällä, oi vitsit, mistä noit jätkät tuli tohon? Älä revo, siellä porta. On ihan täynnä nyt A, siellä on 5 jätkää. No se voidaan puskea jo tänne kiinni. Ulkona on vissiin jengiä. Pertalle menee ulkokautta. Jaa, täällä tulee äijä tuolta.
Tulos siitä. Tulliporteistakin. Hei, meidän puolella yksi ylimääräinen. Ylimääräinen. Beautiful Dead. Se tippuu. Voitto! Noniin. Hyvä jätkät. Joo, mä oon ready. Lähti. Mitäs Saku lentää? Kuka se ottaa aalipu? Ei mitään tietoa. Sinne meni tankki jo Aalipulle. No nyt on se... Joo. Joo. Hyppää Mäkinen pois. Hyppää vaan pois. Kaikki hyppää pois. Hypätkää kaikki vaan pois. Mönttäri tuli. Meillä meni alas yksi. Joo, sain. Ei vitsi. Mulla on itse pekoni pois. Tankki päällä. Alas tuli yksi hetki. Joo. Joo, täällä toisella puolella. Joo, se on mun ruumiin vielä. Ei vitsi, se sai mut vielä. Perhana. Joo, muut kahdis. Joo, Mä luulen, että se on jo kuollut. Täällä on 2 jätkää, 3 jätkää. 1. No, nyt se lähti. Vittu mä en näe mitään. Ai niin, mun Yksi jätkä tuli alas. Joo. Siellä on jätki Joo, ympäriinsä. Siellä on toinen. Heittää C4 ja vaikka mitä. Joo, se on sallittu. Ei Niin on. vitsi, mä sais potattua sen, mutta mä en saanut. Eikä se ole... Ei juman! Nyt alkoi menee niinku hermot. Voi vitsit. Mä en oo saanut mitään aikaiseksi vielä. 3 kuolemaa. Kill-assisteja on kyllä tullut. Saa mulla näkötä muuta panoksia tosta. Mä en nyt panoksia tähän ole. C4 mopo Okei, menee meillä on tuolla. ymmärrä. Kertaa. Jihadi. Yritti meidän tankkiin. Joo. Tulee vaunulta mun ruumiin. Tuossa, joo, siinä on 1. Pomppii vielä siinä. Hyvä oli. Joo, nyt on. Edelleenkin tulee sieltä. Joo. Sieltä tuli pari Sitten lisää. on tarkeet. Laastaria tuolla, hyvä. Ei, on, tuossa on tuo Maville jälleen tulla perjantai sisällä. Se yrittää mennä tuhoamaan mun... Joo, se kävi tuhoamaan mun beaconin Joo, mä tietysti. sain tuhottua sen. Aha, hyvä. Ei kerennyt. Mä sain tuhottua sen. Tankki lähti perrankaan mettään. Joo, mulla ei sitä mitään vastaan. Pidäs. Joo. Mä pidän vaan sen korjaajan. Tuossa on rekeä rikkaisuus, jolta soittaa. Sillä Tankki. on kanneri pois. Tankki tulee. Ei se nyt tajuu. Tulee jätkääkin sitten. Nyt tulee vasemmalta. Raavolle tuolla. Perkele. Tulee nyt Sieltä tosta. tulee nyt B:lle päin. Joo, niin tulee. 2 jätkää ainakin. Yksi lähti Claymoreihin. Aika on piippu tuhoatettu. Mä menen seellä. A lähti menee, mä menen sinne. Siellä on tankkia vastaan. Ei oo enää. Niillä on... Mitähän toi viikko, niin se on Joo. sen katolla.
P-llä 2 jätkää, 3 jätkää. Niin no, huomasin. No, tullaan. Juman kautta, että ne ampuu niinku. No niin, hyvä. Ai se meni jakkaran Claymore, hyvä. Se pääsi läpi tosta. Oi, siinä on toinenkin. Oi, että kerkes ampua. Ja siellä ees, mennä. Joo, ei ollut muuta kuin se yksi. Se ei tää tuu meille. Noinaa pulla. Se on jäänyt jumiin. Koko... P-lippu on jumis. Tuo meidät konttien takana. Vasemmat tulee, vasemmat tulee. Oh, hyvä saitte. Tulee taas toi Mavi. Nyt kun aina katsoo noita lippuja, ne aina säikähtää, että P menee. Mm. Vielä yksi osuma siihen maviin, niin se tuhoutuu. 2 hittiä saa siihen. Lipulla pari jätkää Deino. Teille meni yksi jätkällä pääsi läpi. Se on menossa. Vaunu, ei vittu toi, ei tajun. Nyt tulee B:lle jätkää. Mä saan puukasta. Jos on yksi sinänsä P ja C välissä. Mä sain sen. Puukat. Tuutaan taseen kautta P:lle. Mä jään tähän C:lle. Nyt A meni. Kuulee ainakin nyt ne. A lähti menneen, mä lähden Alle. Mäkinen rotkottaa Aalle vähän menemään. Tai sitten täällä joku Ei, mä menee niin hitaasti. Varo. Kopteri. Pitäisikö mennä Bravolle? Joo. Onko se menossa? Ei, kun mä koko vilkuttaa, ei se on menossa. Täällä on yksi jakkaran vieressä. Jakkara. Joo, meni sinne sisälle. Alakerrassa. Taitet just se. Vaunu. Tossa oli hyvä suunnitelma. Ei hitto. Oli niin makea tappo, että... Sulla on tankki, joo. Tulee. Nyt on C:llä porukkaa. Mä teille. A pysyy. Joo, A pysyy yhdellä miehellä. Se tulee mönkkäri, varokaa. Opa! Sain molemmat. B-tupaa vieläkin. Mä lähden Markuksen kakemaan alla. Joo. Sen katolla vissiin on porukka. Joo, C on menossa nyt. Joo, siellä on 2 äijää rasseilla.
Jaha, mäkin tuon alle, kun se pottas näköjään tähän. Joo. Tää on takana. Niin, no vitsit! Saiko se meidät molemmat? Joo, sai. Joo. Jaa. Se on silloin 18 enää helttiä. Joo. Toisella oli 100 ja se tuli selän takaa. Tarviiks sinne alle ilmatukea? Ei tarvi. A tulee nyt meille. Yes. Se on näköjään aika. Siellä on tosi paljon porukkaa. Joo. Sai Aalta pois tämä yhden. Lähde nyt juokse tonne C:lle. Bravo on meidän. Siellä makaa siinä yksi jätkä, eikö se ole kuollut? Panoksia. Nyt toimii Pertta oikein. Tankki. Deltalla. Lopu meni Aalle ja tiputti pari jätkää tänne. Joo. Jaha, tonne tuli takkaan ja leiskaa. Näin Aalle. Sille ei pois. No kautta. Teellä tuu porukkaa niin paljon, ettei kerkeä laskemaan. Joo, en mä oo edes yrittänyt sinne teille. Joo, ei mä lähde vaan, kun ei ollut mitään muutakaan. Siinä vaiheessa oli kaikki liput meillä. Eipä hoksunut aikaan sinne. kopterikus. Joo, mä tuon kanssa tänne. On yksi jossakin. Charlie on menossa, mä menen Charlielle. Tossa vähän. Juoksuääniä kuulutaan. Se yläpuolella vattaa. Olisiko ollut muu? Oliko kuullut Sä vielä? olit toisella puolella, äänet kuuluu Ei, toisella. katolla. Okei. Tossa juoksi yksi. Joo, meni sinne raunioihin. Joo, ja selän takkaa tuli just kaksi sieltä. Keskellä pihaa. Joo, lähti mun perään. Joo, saitte pois. Mä sain sen, joka oli Aalla. Se Joo. sai mut kanssa.